kännillä videon, kun meillä oli, kun mä oon tänään mun kaverin kanssa salayötä tallilla. Oliko tää nyt niin hyvä idea, Elli? No oli. Mutta kun itselle se olisi tehdä. No älä miten siihen kävellä. Eli siis me tänään ollaan salayötä tallilla meillä ja täällä makupussit ja kaikki tavarat mitä me halutaan. Se ei ollut sit mun idea, se oli ton Ellin idea. Ja mä en voi mitä jos Anni näkee tän. Okay. Sitten mä sanoin, että se oli Ellin idea, niin mä voin sanoa. Eli siis, no niin. Nytten. Eli Täällä ei olisi hevosia. Missä kun mun kaikki hevoset luuraa? Ne on Ne on tarhassa. Ai. No niin, eli siis. Nytten syödään. Eka osuus on syöminen. Ei kai me syö heinää. Ei me nyt höpsä hevosia oo. Mä tilasin pizzaa. Ja kalaa. Ja tonnikalaa. Kala on pahaa, mutta tonnikala on hyvää. No, Mikä tää vihreä juttukin tässä on? No, se on vaan. En minä tiedä, älä nyt sitä kamera eteen mene. Eli nyt mä menen hakemaan meille ruuat. Mitä on? No, tossa on nyt tuttupullo, ei sitä. Ei meillä ole mitään vauvia. Tässä. Tuolla on sitten tonnikalaa ja pizzaa. Hyvä. Ne löytyy. Mitäs täällä on tapahtunut? Kuka tänne tällaisia sotkuja on tehnyt? Mut kaikkihan tietää, että mä oon Anni. Mutta ne saa siltä itse aika epäkohteliaita. Ei kai tää oo Elli? No ei se varmaan oo. Heippa, hau. Me käytiin hakemaan hevosille heinät. Ja Nyt me siivotaan. niin. No niin. Siis. Oikein. Monia Hei! Nyt me ollaan siivottu. Ja Joo, toi puhui jotenkin oudosti. no, me ollaan nyt siivottu. Oho, mun sänky. Niin, ollaan siivottu. Niin me siivottiin just äsken. Me siivottiin siis no kaikki jutut. Ai! Estää.